Hey, you're Mike McDonald here. Just want to congratulate you on a fantastic career on getting your jersey retired back in Philly. You meant a lot to us over here in Dallas, especially myself and my career. Couldn't have done it without you, Mike. Just want to wish you all the best. Again, congratulations. You've been a great professional, a great player. I've been lucky and fortunate to play with you for a long time. And no one better than you on the right side than I could ever imagine. So, all the best. Thank you for everything. And good luck. Jere Lehtinen, one of the guys that I think that we always come around to do everything. The guy doesn't know how to not go 100%, whether it's a practice day or a game day. I think we all call him, a lot of the coaches, we call him Mr. Fix-It. If there was a line that wasn't working, Les was the guy that would go up there. 15 years or so here in Dallas, he only knows one way to play. I think he's a big reason. I would always talk about Madonna and Hall, if it was for Les and what he did offensively and defensively, probably more important for everybody. Learned from Jere about the way to play in his own end, and I think he was kind of a role model for that. Played with one team here, obviously. He was a pillar here. And I know he's raising his jersey in Finland, and that should be here and should also be here in Dallas. But if it wasn't for Les, I don't know where we'd be. And I think there's so many guys that learned a lot of things from Jere. In the locker room, just a quiet guy, he led by example, went about his business every single day. And congratulations to you, Jere, because you deserve it. Tänään nostetaan pelipaita Kiekko-Espoo ajaa tuonne kattoon. Numero 10 on ikuisesti Jere. Numero 10 kertoo minulle ainakin sun peliasioista osaamisesta ja kolmanneksi siitä kunnioituksesta, mikä minulla on sua kohtaa. Ja kiitos siitä, että olet mukana Aisaista. Kiitos Espoo Bluesin organisaatioille ja omistajalle tästä hienosta kunnianarvoituksesta. Kiitos hienoista sanasta Petskuhtalle.
Kun otin ekan muistimen viilua vuosia sitten Matikylässä, en olisi koskaan voinut kuvitella tällainen matka, ja seikkailu siitä alkoi. Jääkiekosta tuli elämäntapa, työ, ura ja kaikesta tästä on kiittäminen monia. Kaikki on lähtenyt perheestä ja kodista. On valmentajia, pelaajia, huoltajia ja monia tärkeitä ihmisiä, joita ilman ei olisi ollut mahdollista tehdä omaa uraa sellaisesti kuin siitä tuli. On vaikea yrittää kiteyttää koko ura lyhyeksi yhteenvedoksi. Kaikki kuitenkin alkoi Matikylän nuolueen jälkeen. EIK oli ensimmäinen joukkue, missä pelasin. Monivuotisen pelikaverin Pase Wikströmin kanssa aloitettiin samassa joukkueessa Matikylän jaamalle paikalla silloin olleella ulkojäällä. Ne olivat hyviä aikoja Pase. EIK:sta siirryttiin jäähallaan. Jäähallassa pelasin 5-6 vuotta aika pitkälti sama joukkue kasassa. Niistä valmentajista ja pelaajista on täälläkin suurin osa. Iso kiitos, että olette tulleet. Koska teillä on ollut iso merkitys mun uran kehityksen kannalta. Pelaajista 2 on myös täällä jäällä, Matkis ja Koko. Pelasin suurimman osan ajasta samassa ketjussa. Teiltä sain hyvän pohjan, miten pelata ketjuna yhteen. Iso kiitos teille. Seuraavaksi Kiekko-Espoon aika, 16-vuotiaana. Se oli iso askel siirtyä pelaamaan nuorten SM-sarjaa. Pääsin samaan ketjuun Tero Lehtinen kanssa, joka helpotti pelaamista. Teron kanssa pelattiin nuorten sarjaa ja sen jälkeen edustusjoukkueessa yhteensä 4 vuotta samassa ketjussa. Unohtumattomia vuosia. Nuorten SM-kultaa ja liigan nousu. 2 viimeistä vuotta Jan Lampakka oli meidän keskusyökkäjä. Longissa oli myös Espoon historian ensimmäisen liigakauden kapteeni. Kiitos teille Tero ja Longis. Aluksi jännitti, kun tuli nuorena 17-vuotiaana Espoon edustusjoukkueeseen. Joukko oli kuitenkin nuori ja kokenut, jossa kaikki oli apuna ja tukena. Mikko Lempiäinen oli erityisesti yksi niistä, josta tuli itselleen tärkeä mentori ja tukija. Kiitos sulle Mikko siitä. Se koko aika Kiekko-Espoossa oli hyvä oppia nuorelle pojalle. Nuorena oli myös idoleita. Jari Korja oli yksi niistä saman Teemu Selänä. Espoolaisena tuli katsottua monta edustusjoukkueen A- ja B-junnojen peliä Matikylän jäähallilla. Espoon joukkueessa oli paljon hyviä pelaajia, joita tuli seurattua, mutta yksi ylitse muiden, Petro Toivonen. Oli myös hieno saada pelata sun kanssa samassa joukkueessa. Kiitos Petro siitä. Jiren kanssa ollaan menty melkein sama taivaan jäänä vuosista liikaa, joten ei olisi parempaa ja kunniakkaampaa paikkaa saada oma numero hänen viereensä. Kiitti Jiren hyvistä sparrauksista vuosien saatossa ja jatka hienoa työtä espoolaisen jääkärin. Juniorivalmentajilla oli myös iso merkitys. Pekka Tengren ja Kari Ekman, kiitos hyvistä oppivuosista teidän kanssa. Martti Merra, hänellä oli suuri merkitys kansainväliselle tasolle pääsystä. Marra vastasi ottaa nuoren 16-vuotiaan A-nuorten joukkueeseen, seuraavana vuonna miesten joukkueeseen. Hän ei ottanut vain kokeilumielessä, vaan heti vastuulliseen rooliin. En sillä hetkellä tajunnut, miten paljon se auttoi loppuuraa ajatellen. Näinä 4 vuotena saavutettiin Kiekko-Espoon A-junnin Suomen mestaruus ja kruununa nousu liigaan. Nousuvuoden jälkeen kutsu kävi 18-vuotiaana myös ekan kerran A-maajoukkueeseen ja loppujen lopuksi ekan MM-kisan mitalin hopeaa. Suuri kiitos Maran luottamuksesta. Suomen
Suomen maajoukkue on aina ollut kunnia-asia ja sydäntä lähellä. Tunne oli uskomaton, kun ensimmäisen kerran laitoin leijonapaidan päälle vuonna 1983.